Kuljetus Polar on luotettava kumppani yli 4 vuosikymmenen kokemuksella. Yhtiö harjoittaa maanrakennustoimintaa, joka koostuu maa-ainesmyynnistä, kuljetuksista ja maanrakennusurakoinnista. Lisäksi huolehdimme elementti-, valmistalo- ja polttoturpeen tavaraliikennekuljetuksista. Kattavan kalustomme, asiantuntevan henkilöstömme ja kuljetusyrittäjien osaamisen yhteistyöllä palvelemme joustavasti ja tarkasti. Tarjoamme omakotirakentajalle Oulun läänin alueella kattavat maanrakennusalan palvelut. Teemme omakotitalojen maanrakennustyöt, salaoja- ja sadevesijärjestelmät valmiiksi asennettuina. Meiltä saat nosturiautot kattoristikoiden nostoon ja vaihtolavat rakennusjätettä varten. Rakennusprojektin loppuvaiheessa ammattitaitoiset koneenkuljettajamme viimeistelevät pihat istutuksia vaille valmiiksi. Kuljetamme vuodessa asiakkaillemme noin 2 miljoonaa tonnia maa-ainesta. Yli 60 Oulun läänissä sijaitsevaa ottoaluetta ja moderni kuljetuskalustomme tuovat kustannustehokkuutta. Kuljetus Polar Oy:llä on yrityskohtainen laatujärjestelmä, jota kehitetään jatkuvasti. Lisäksi huomioimme toimintamme vaikutukset ympäristöön ja pyrimme toteuttamaan ne kestävän kehityksen periaatteen mukaan. Kuljetus Polar Oy. Kokemuksella ja ammattitaidolla.